Huomenta, Jussi. Huomenta, Perä. Mennään aurinkoisella Forssan torilla. Joo, aurinkoinenhan aamu on ollut ja noin viiden aikaan, kun heräsin lehtiä lukeen, niin tosi kaunis aamu. On hieno, Joo, me ollaan tässä törmeilty tietysti ihan kaiken tällä torilla ja hyvin usein me ollaan käyty samalla matalikolla kalassa. Joo. Ja sä kerroit, että täällä on semmoinen matalikko, jossa on valmiit fileroivat verkot. Kyllä, ja sillä tavalla vielä, että siiankin saa sekä kraaviksi että paistiksi samalta avannolta. Ja ympärivuotisesti. Ei tarvitse itse kairailla reikiä. Ei hirveästi. Mulla on siinä mielikuvassa, kun oot ruoanlaiton ystävää, että sä hankit nimenomaan hyvin paljon täältä. Joo, kyllä. Ympäri vuoden. Joo. Eli tällä kesäaikaan tietysti saa oikeastaan koko jutun lukuun ottamatta lihaa. Eli täältä ostetaan vihannekset, täältä ostetaan marjat, perunat tietysti, niitäkin löytyy moneen sorttiin. Tarjonta on erittäin hyvä. Joo. Ja lähiruokaa. Lähiruokaa, sitä se on joo. Joo, ja niin kuin sanottu, niin tämä on niin kuin petrannut mun mielestä tämä Forssan tori nyt erityisesti arvostan viime talvea, joka oli kova talvi. Niin tämä oli kuitenkin Aspinpojat, sitten oli Aulis, Kärkkäinen aika usein, Mäkilä, Tonteri. Niin, että mä sain esimerkiksi kasvikset, juurekset sain ympäri talve niin, ettei kertaakaan tarvinnut niitä marketista ostaa. Eikä tarvitse pitää omaa perunamaat. Nimenomaan. Leikki. Mutta sä et ole kuitenkaan niin sanottu paljasjalkainen forssalainen. Sulla on taustas Lempäälässä, eikö niin? Tämmöiset juuret tavallansa. Joo. Henkinen koti, joo. Joo, pitää paikkansa. Että mä en ole varsinaisesti mistään kotosi, että mä oon kulkenut elämässäni ympäri maailmaa ulkomaita myöten asumassa. Mutta kouluvuodet oli siellä Lempäälässä ja siellä pelattiin kiekkoa ja sieltä oli sitten ne ensimmäiset tavallaan kontaktit myös tänne Forssaan. Täällä käytiin pelata rähjäämässä sekä alkua että palloseuraa vastaan ja tuolla puiston kentällä. Siellä. Tausulassa siellä on matseja oltu kattomassa. Kyllä. Ja ajankohta oli, se oli vähän ennen Helsingin olympialaisia. No. Syntyminen varrettä. Mä katsoin, että siitäkö se mahtoi tarttua sitten. Sä oot ollut yksivuotias se vaut, kun oli Helsingissä olympialaiset. Olen ollut muuten olympialaisissa. No, isän mukana. Isän mukana, niin ajattelin jo, että et sä kauhean iso poika. Alle vuoden. No, me tiedän, että sulla on kova tieto, urheilutietämys ylipäänsä olemassa. Varmaan tuloksia ei rupea tenttaan, koska mä oon tosi huono niissä, mutta sieltä täytyy olla juuri sillä, että sulla on erittäin voimakas urheiluharrastus koko ajan vieläkin, eikö totta? No joo, urheilua joo, tietysti pääasiassa, joo, mutta kyllä, taustoissa. Kyllä. Joo, kyllä. Ja kyllä tässä niin kuin koitettiin vielä pelattiin koripalloa ja tällaista on yritetty, mutta kyllä se tietysti nyt alkaa polvet olemaan vähän siinä kunnossa, ettei uskalla. Että nyt on lähinnä tämmöistä pyöräilyä. Pyöräily on varmaan se kaikista mukavin, koska tässä Forssassa on hieno pyöräillä. Täällä on hyvät mahdollisuudet siihen. Ja täytyy ihan sanoakin se, että mä sain leikkausvalmiin polven viime kesänä pyöräilemällä sellaiseen kuntoon, että sitä ei tarvinnut leikata. Kato. Vinkiksi muillekin. Joo. Pyöräily on tosi hieno juttu. Joo. No sitten Lempäälästä se varhaisnuoruuden jälkeen sä lähit opintielle ja se oli sitten Tupsulakkiin, ylioppilaslakkiin. Joo, kyllä. Teekkari. Ja kerran teekkari, aina teekkari. Näin se on. Ja, ja sun erikoisalas oli sitten kemia. Kemia. Joo, kyllä. Kemisti-insinööri. Kemisti-insinööri, joo. Ja nyt sä asut aivan puiston ääressä keskellä Forssaa. Kyllä. Mutta ei nyt puhuta puistokemisteistä kuitenkaan mitään. Se on, vähän, no näin, se on näin, ehkä näin, vähän eri, eri ala. Joo. Ja sitten toinen sun tämmöinen, ei se kemiaa varsinaisesti liity, mutta on sitten tämä ruoanlaitto. Palataan siihen vähän myöhemmin. Penään sitä taustaa sikäli sitten vielä, kun sä sait tänne kemia-insinööri taustas kuntoon, niin ajoiko makkeen, tuliko makkeen perään tänne päin? Joo, kyllä. Se oli se syy tuo, nyt ei enää siirappitehdas, mutta tehdas tuossa Jokioisilla, joka sitten tänne seudulle toi. Joo. Eli olin jo silloin elämässä makeeta elämää, silloin ennen tänne tuloa, niin mä olin sokerin markkinoinnissa silloisen Suomen sokerin pääkonttorilla ja silloin jo sitten matkatöissä, mitä nyt sanoisi, että alueena oli silloin koko maa,
Eli silloin tuli käytyä Suomen jokainen kunta, koska jokaisessa kunnassa löytyi leipomo, ja mä perustin silloin tällaista teollisuuspalvelua. Just joo. Niin tuli kierrettyä Suomi aika tarkkaan. Mutta sitten tuli tosiaan tällainen alku, mitä mä nyt sanoisin, suomalaisen elintarviketeollisuuden konsolidaatio, jossa Suomen sokeri oli niin kuin viemässä sitä eteenpäin, ja yhtenä oli sitten tämä sokeriteollisuuden asteittainen yhteenveto, ja se mut tänne toi. Joo. Ja jos silloin oli, jos sun työkenttänä oli tavallaan koko Suomi, niin nyt voisi sanoa, että on koko maailma. No joo, näin voi sanoa niin. Kyllä. Mutta voidaan sanoa sillä lailla, että mä en ole varsinaisesti enää niin kuin sokeriteollisuuden palveluksessa ollut 15 viimeiseen vuoteen, joo. Mutta mä oon ollut hankkimassa raaka-ainetta meidän bisnekselle. Meidän täytyisi nähdä tämä meidän maatalous sellaisena ihan samanlaisena arvona kuin mitä joku kaivos on. Eli jos meillä on sokerin tuotantokiintiö, se on ihan sama kuin meillä on oikeus tuottaa. Se on ihan sama kuin löytyisi kuparia tästä torin alta. Se antaa meille mahdollisuuden luoda työtä, muuttaa luonnon tai energian, auringon energiaa sokeriksi. Aivan oikein. Et vaikka se, me ei koskaan voida olla yhtä tehokkaita kuin ranskalaiset. Sen on meillä lyhyt käsä tekee. Mutta niin kauan kuin meillä on se oikeus, meidän pitää siitä kiinni ja puolustaa sitä. Ja se on vaan siinä, että se on niin pieni siihen verrattuna, mitä esimerkiksi meidän raaka-ainepohjan takana on. Siis meidän tämänhetkinen raaka-ainetarve, niin se on monta kymmentä kertaa se, mitä koska me otetaan vain semmoinen pieni sivujae sieltä. Aivan oikein. Sieltä no. Sokerimehusta. Joo. No. Mutta niin kuin sanottu, Yhdysvalloista Japaniin siltä pätkältä sitä työtä on löytynyt ja reilu 100 päivää vuodessa ulkomailla. No, joskus olen joutunut sun asioita alvan aikaan sovittamaan, ja se ihan yksinkertaisesti on tietysti ollut. Ja Japani on ollut yksi semmoinen viime aikoina aika paljonkin sä ollut siellä mukana. Ja onko se siellä innostunut tähän sushiin vai ruokaan vai olisiko se ollut jo täällä aikaisemmin? Kyllä se sieltä Japanin reisuilta tulee. Että mä olin ensimmäisen kerran Japanissa joskus 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa. Ja sillä reisulla niin kuin jo ihastuin siihen ruokakulttuuriin, joka siellä oli. Eli japanilaisen ruoan perusteet on ihan samat, mitä mä arvostan suomalaisessa ruoassa. Eli se lähtee puhtaista, tuoreista aineksista. Just joo. No. Mulla on ollut ilo olla sun pikakurssilas joskus. Se on. Mä tiedän, kuinka pedantti ja tarkka sä oot sen ruoanlaiton suhteen. Se on perusteellinen se suhtautuminen se ruokaan, just nimenomaan puhtautta. Ja mä oon ymmärtänyt, että sä oot myöskin tekemissä muutenkin tämmöisen puhtauden kanssa. Sä oot innostunut puhtaista vesistä. Joo, niin? Kyllä, kyllä. Ja toisella puolen, ja katselin vähän sun taustoja, niin sä oot mukana näissä kierrätysasioissa istutta. Joo, kyllä. Sä oot Envorissa. Mä oon siellä hallintoilmassa mukana. Eli nyt päästään sikäli sitten, sanotaanko tämänhetkiseen tilanteeseen ja Forssaan. Mitkä on sun ihan semmoiset ensimmäiset tavallaan visiot, mihin Forssan pitäisi tavallaan panostaa? Kyllä se varmaan on toi ympäristön suojelu. Tai mitä nyt sanois ympäristöteknologia kokonaisuutena. Täällähän on ollut nyt viimeisen vuoden puolentoista aikana tämmöinen EnviGrow Park-hanke. Ja mä näen sen tuloksia aika tärkeinä. Se osoitti sen, että on mahdollisuus integroida tuohon nykyiseen kiimassuohon edelleen uusia ulottuvaisuuksia. Esimerkiksi yksi hieno idea siellä oli tällainen uuden sukupolven kasvihuonetekniikka. Eli kiimassuoltahan tulee hiilidioksidia, siellä on jätelämpöä ja näin poispäin, jota voitaisiin sitten hyödyntää siinä kasvihuoneratkaisussa. Ja taas toisaalta sieltä kasvihuoneratkaisusta kaikki tämä tavallaan sivubiomassa voidaan taas sitten syöttää esimerkiksi kaasun tuotantoon. Eli siinä on mahdollisuuksia. Toinen on sitten se, että meidän täytyisi löytää
niin kuin konepaja teollisuutta, joka pystyisi hyödyntämään tavallaan heidän osaamistaan siihen, että sitä tekniikkaa kehitettäisiin ja siitä saataisiin sitten muovattua erilaisia vientipaketteja. Joo. Nyt vaikka nyt sattuu olemaan tyyni ilma, mutta tuulivoima, onko se... Tuulivoima on ihan oikein, että Imu ja kumppanit lähti selvittämään sitä, että minkä monen potentiaali sillä on. Joo. Vielä yhtään sanomatta siihen, että onko se toteuttamiskelpoinen se ajatus, mutta hienoa, että selvitetään. Aurinkoenergia, no siellä viittasitkin. Mitä käytän itsekin, niin, mökillä. Niin, aivan oikein, siellä täytyy saada parta ajettua sähkökoneella. Niin joo, kyllä. No. Eli täällä on vesitilanne kohtuullisen hyvä, kierrätystä on. Mitä me voitaisiin tehdä sitten, voidaanko vielä tehdä enemmän? Tuo kakkostia on sellainen valtaväylä, joka täytyisi saada kuntoon. Se rautatieajatus ei ole ollenkaan pöhkömpi. Ja tämä Humppilan lentokenttähomma, niin siinähän on idea. Mm-hmm. Siis sillä tavalla, jos ajatellaan tosiaan, missä me ollaan. Että jollain tavalla meidän täytyisi saada, täällä olisi työvoimareserviä ainakin paperilla. Ja täällä on erittäin hyviä firmoja, niihin täytyisi vaan saada sitä klusteria ympärille. Tässä kuukausi sitten sain mahdollisuuden vierailla täällä Tampestilla esimerkiksi. On hieno firma, on erittäin hieno firma. Hieno drive, osaamista ja tuota noin. Myös toimitusjohtaja oli tyytyväinen siihen apuun, mitä oli saanut niin tuolta kehittämiskeskuksesta kuin kaupungilta. No. Eli niin kuin, struktuuri on kunnossa sillä tavalla, kuin mitä yrittämiseen tarvitaan ja sen eteenpäin viemiseen. Eli kyllä meillä on avaimet, mutta meidän jotenkin pitäisi pystyä myymään tämä vaan paremmin. Niin. Ja kyllä se niin on, teollisuusmiehenä on pakko sanoa, että kyllä palvelut on tärkeitä, mutta kyllä se niin kuin tuottaminen on se, mikä tuo sitä tuota noin lisäarvoa eniten. Mm. No mitäs tänään nostetaan torilta vielä? No itse asiassa mä tein tässä aamusella jo, me ollaan lähdössä Korppooseen entisen kollega mökille ja Aulikselta ostin kapallisen siikliä, ensimmäinen sato. No niin, siikli on tullut jo Aulikselle. Joo. Ja tuota noin, sitten ostin Mäkilältä sipulia, Kärkkäiseltä punasipulia ja sitten Mäkilältä sain vuoden ensimmäiset mustikat. Tietysti oikea paikka olisi tietysti hakea ne mettästä, mutta oli se hieno viedä siellä. Elina varmaan maistelee jo ensimmäiset mustikkamaidot. Että. No niin. Entäs, no sinne ei oikein kannata ei, kalaa ei, viedä. Ei, nyt ei viedä kalaa joo, tällä se kertaa. Se on vähän niin kuin Spiritua Viroon. Näin. Mutta hei Jussi, kiitos tästä hetkestä. Me ollaan suunnittelemassa tai ollaan nyt reutettu jokunen pätkä tätä tämmöistä tavataan torilla juttua. Oikein. Ja mä nyt varasin parilla X:llä tän L-mallin paidan. Kyllä, niin, kyllä. Sitten, kun ehkä taas... minä lihaksikas runkoni tuohon riittää. Tähän, että saat paidan täyteen. Joo, kyllä, aina kun kyllä. Tässä nyt puuttuu tää Forssan torilla, niin senhän sä aina muistat sanoa. Joo, kyllä. Että Forssasta pojat kotosin ollaan. Kyllä. Okay, toinen hyvä juttu Forssasta tietysti, mikä aina on tullut mainostettua, kun on tämmöinen lihaksikas, niin kuin mainitsi, oli Aipan grillin mainoslause, että rypyt sileäksi syömällä. Syödään Forssan torilla. Näin. Kiitos. Kiitoksia.